Minä taas täällä. Minä täällä taas. Nyt minä muistin, kuulkaa, laulun Odessasta. Se Odessahan on varmaan joku semmoinen kaupunki. Olen tainnut joskus käydä silloin nuorempana. En nyt muista niin tarkasti, mutta olen minä varmaan käynyt, kun minä muistan nyt sen laulunkin. Vai se oli jotenkin näin, että hoi Odessa, helmi mustan meren. Hoi Odessa, sun kanssas käyskentelen. Hoi Odessa, sä lupasit nyt niin, Odessa, nyt näkemiin. Kävin minä siellä. Nyt minä muistan, että minä kävin. Ihan varmasti. Minä kävin siellä, käyskentelin, kesä se oli, kuulkaa, aurinko paistaa ja linnut laulavat. Oli niin ihana kaupunki, että... Siksi minä muistan tuon laulun. Siksi minä muistan. Hyvä laulu. Henkeen ottaa taas, kun innostuu, kun muistelee vanhoja menneitä. Ne on mukavia aikoja. Oi. Se oli sitä Odessasta se laulu nyt sitten. Aina kun minulla tulee mieleen joku laulu, niin minä laulan syvällä rintaäänellä. Minä olen ennen ollut semmonen kaikupasso. Rintakäästä kuuluu kaikenlaisia ääniä. On lauluääniä, rohinää, ihinä. Niin, semmonen minä olen ollut. Olen minä ollut joskus joulupukkina. Niin, mutta tunnistivat minut passoäänestä, kun minä nauroin. Minä olin kirjoittanut paperille, että naura siinä kohtaa. Niin minä nauroin. Semmosta se oli silloin. Joo. Hei.